Ei oo boksereita, saatana, voi vittujen vittu. Vittujen vittu, vittujen vittu, vittujen vittu, vittujen vittu, vittujen vittu, vittujen vittu. Oist heti sanonut, perkele. No mitä? Ei oo. Jumalauta, en mä tommoista alkaa saada puhumaan. No minä pistän sen bokserin tuota eho. Niin. Ei kuulu. Laita mun sähköpostiin linkki. Tietenkin mä voisin kyllä vähän kämmentää siinä iltasolussa, mutta niin tota. Mutta se... Nyt on 50 katsojaa. Kuvitelkaa nyt, mä oon perkele. Ennen oli, että oli 2 katsojaa tota niin iltapäivällä. Nyt on 5. Nyt on 2. Ei, siis... Tää opettaja kyllä ne. Aa. Ne. Ei. Me yrittäis kyllä. Se on kirpeä, se on kirpeä, se kirpeä, se on kirpeä, se pirkkakahvi. Kirpeä. Niin. Niin. Mä jäin jo käteen, saatana. Puhelimessa sanoit, että mä jäin käteen jo. Mä jäin käteen. Mä viestin, eikö se perille, että mä jäin jo käteen? Satana. Mä pistän tuon vehkeen kiinni, saatana, tämä sua jatkuvasti. A, mitä? Mitä, Ari? Mitä? Kuulut sä johonkin jengi? En kuule, en kuulu. No hitto. Sä oot ihan vitupäällikkö, ei. Se on jo perustettu. Onko? On. Missä? Onks? Facebookissa on Cyberman Show ja... Con los terroristas!